Vilppulan vahvin, ketterin ja kestävin kilpailu. Isä ja poika mittelöi 10 lajissa. Kilpailijat Aatu 32, Keke eli Keijo 60. Jokaisesta lajista jaossa 2 pistettä. Kumpi voittaa? Ensimmäisen lajin. Kiepilo. Tässä lajissa vaaditaan keskivartalon ja ylävartalon voimaa ja energiatehokasta tekniikkaa. Okei. Ekan lajin jälkeen pumpissa on aika lailla ne forkut ja roikkumislajeja on vielä tiedossa, niin otetaan väliin tämmönen työntöhaaste enemmän, niin kässäri seinää vasti, että kumpi pysyy pidempään. Oh no. Kolmas laji. Roikunta. Ensin pidetään jalkoja 90 asteen kulmassa. Se, joka eka laskee, niin sille toiselle tulee piste ja sitten jatkuu normiroikunnalla. Sieltä Keijo laski ensin. Nyt katsotaan kumman sormet ovat nämmiä. Seuraava laji on voimamieskisoistakin tuttu farmarikävely. Molemmissa käsissä 35 kilon pönikät. Voittaja kävelee pidemmän matkan. Keijo aloittaa. Otan silipesi lopussa rupesin sitten hankaamaan nuo pöntökinttuilelle. Huomataan. Hiekalla täytetään kerran, ei tarvitse kantaa niin pitkästi. Sitten leuan veto. Vastaotteella Aatu aloittaa. Säällyttää. Nautiskeli oikein, kun silmät oli kiinni koko ajan. Oikein. Seuraavaksi mitataan miestä kirjaimellisesti.
nyt on sitten kaikista tärkeimmän lajin aika, mitä molemmat on reenannut, eli lankku. Täällä näitä hyttyisiä hirveästi. Tulkaa pieksää. Hiljaa etelämies. Potilas. Eikö sinä ole? Oho, jumalauta, voitiin. Näin voisi olla vielä paljon pidempään. Seuraavassa lajissa käännetään rattorin rengasta, eli kumpi saa jysäytettyä renkaan nopeammin toiselle kyljelleen. Ja näin laji päättyy Aaton eduksi. Seuraavaksi pienimuotoinen ottelu. Pieksämme toisiamme säärille ja kyynärvarsille. Katsotaan kumpi kestää pidempään, eli torjuntakestävyys. Tuntukaa. Mitä tuntuu? Ei missään tuntuu. Toinen erä. Ai. Tätä saa kokeilla kotona. Tätä saa kokeilla. Mulla oli hyvä, kun oli itikka sun kutiitti niin kauheasti, niin oli mukava pieksästä. Just oli mäkäränne syönyt sen. Tuntui niin hyvältä. Sitten kohti piitsiä. Viimeisessä lajissa mittelöidään tasapainosta purjeettoman purjelaudan päällä. Se oli siinä voittaja, Keijo. Nyt mä otan rangaistushypyä. Yritin silti parhaan. Nyt.